No niin, hyvää sunnuntaita täältä Metromanilasta Filippiineiltä Kaakkois-Aasiasta. Haluan nyt selvästi selväsanaisemman videon kuvata näistä Suomen neljännen presidentin Kyösti Kallion sairauksista ja kuolemasta, koska olin tosiaan silloin viime yönä Filippiinien aikaa sen verran tokkurassa, että videon loppupuolella se ulosanti tuli aika lailla sekavaksi ja todellakin häpeän sitä, että näin tuli tehtyä. No siis Kyösti Kallio oli kevättalveen 1938 asti yllättävän terve. Siis hän ei koskaan ollut joutunut käymään hoidettavana sairaalassa. Ja toki hänellä oli sattunut tapaturmia, lieviä tapahtumia, kuten hevosen potkaisu ja mahdollisesti ojaan kaatuminen peltotöissä. Ja toki hänellä oli näitä tavallisia vilustumisia. Ja täytettyään 60 vuotta huhtikuussa 1933 hän vähitellen oli alkanut huomata vanhentuvansa, ja eräs hänen sukulaisensa, ystävänsä tai tuttavansa siellä Nivalassa Pohjois-Pohjanmaalla sanoi antautu se viimeinkin tästä Kalliosta. Niin, eli hän ylitettyään 60 vuotta huomasi, että kun oli tulossa rajuilmoja, niin sitten hänen ruumistaan kolotti tai hän jotenkin muuten kehossaan sen tunsi. Ja sitten toinen oire oli se, että ajoittain hänen hartioitaan särki, joskin aamuvoimistelu auttoi siihen. No kevättalvella 1938, jolloin hän oli ollut joko siis kuukaudesta riippuen vajaan vuoden tai vuoden presidenttinä, hän oli aloittanut tämän keskeneräiseksi jääneen kautensa maaliskuussa 1937, niin hän huomasi, että hänen vatsansa alkoi pullistua, ja tämä oli hänelle huolestuttava oire, koska hän söi yhtä terveellisesti ja harrasti liikuntaa, hiihtoa ja kävelyä yhtä säännöllisesti kuin ennenkin. No hän sitten otti yhteyttä lääkäriinsä, joka tutki presidentin ja kertoi, että tällä oli lievä, vaaraton, joskin kiusallinen vaiva, eli lievä tyrä. Oletettavasti hän suositteli presidentille tyrävyötä helpottamaan tätä vaivaa. Jos olisi ollut kysymys poliittisesta asiasta, niin todennäköisesti presidentti Kallio olisi tyytynyt sellaiseen maltilliseen sovitteluratkaisuun, eli kompromissiin, mutta kun oli kysymys terveydestä, niin silloin hän oli ehdoton, eli hän halusi päästä pienimmästäkin vaivasta eroon. Siksi hän sitten suostutteli vastahakoisen lääkärinsä leikkaamaan hänet helsinkiläisessä yksityissairaala Mehiläisessä huhtikuussa 1938. Leikattava tyrä puudutettiin, presidentti jutteli ilmeisesti leikkauksen aikana, näin tällaisen käsityksen sain Kari Hokkosen kirjoittamasta Kyösti Kallion kaksiosaisesta elämäkerrasta, ja leikkaus näytti sujuvan hyvin. Pari päivää myöhemmin, silloin kun tämä Kallio vielä lepäsi toipilaana siellä Mehiläisessä, niin tämä lääkäri huomasi hänen hengityksessään rahinaa. Hän tutki potilaansa keuhkot ja sitten totesi, että tällä oli veritulppa, joka valitettavasti meni sydämen läpi ja vaurioitti Kallion valtimoita. Kallio kuitenkin suostutteli lääkärinsä siirtämään hänet presidentinlinnaan, koska hän väitti voivansa yhtä hyvin levätä sielläkin. Todellisuudessa hän ei pystynyt lepäämään paljonkaan, mutta hän oli käytännössä kuitenkin sairauslomalla toukokuun loppuun 1938 asti. No sitten oli vajaan kahden kuukauden terve jakso, joka katkesi vilustumiseen heinäkuun viimeisellä viikolla 1938, joka piti sitten Kallion käytännössä sairauslomalla suunnilleen elokuun puoleen väliin tai elokuun loppupuolelle 1938 asti. Samaan aikaan Kallio huolestui vanhimman lapsensa ja tyttärensä Vieno Kallion sairaudesta, joka todettiin tuberkuloosiksi. Vieno Kallio menehtyi sairauteensa syyskuun viimeisellä viikolla 1938 vain 35-vuotiaana.
Sairasvuotiaalla hän puhui syvästi uskovaisen äitinsä Kaisa Kallion kanssa iäisyysasioista, siis taivaasta, ja siitä, miten tuli laittaa asiat Jumalan kanssa kuntoon, että olisi valmis lähtöön ajasta ikuisuuteen milloin tahansa. Ja sitten toinen keskusteluaihe oli se inhimillinen hätä, jota oli niin paljon. Ja he sitten päätyivät siihen, että perustettaisiin koti henkisesti uupuneille naisille, ja se perustettiinkin, ja ellei nyt väärin muista, niin se lienee edelleenkin toiminnassa Pohjois-Espoossa Kaisan koti nimellä. Ja lokakuussa 2012, kun kävelin eräänä päivänä, oliko se peräti 4 tuntia siellä Pohjois-Espoossa, ja lopulta pääsin kipein jaloin Keski-Espooseen, tai siis aloitin, oliko se nyt sieltä Kalajärveltä suunnilleen, Vihdintieltä, niin kävelin muistaakseni tuon Kaisan kodinkin ohi. Sitä en muista osoitetta kuitenkaan. No Kallio oli sitten toivuttuaan tuosta vilustumisesta noin 5,5 kuukautta, tai yli 5,5 kuukautta, laskutavasta riippuen, aika lailla terveä työkykyinen, kunnes sitten tammikuun viimeisellä viikolla 1939 hän sitten sai vakavan sydänkohtauksen eräänä yönä Presidentinlinnassa. Rouva Kallio oli valppaana ja hälytti puhelimitse tohtori Pauli Soisalon sinne. Tämä määräsi Kallion alkulääkityksen annettuaan täydelliseen lepoon 8 kuukaudeksi, mutta heikkona sängyn pohjaltakin tuo Kallio sitten sanoi, että hän ei aikoisi levätä niin kauan. Ollessaan 2 vaimonsa kanssa hän sanoi, sairauden voittaa vaan taistelemalla sitä vastaan. Kohtalaisesti hän jaksoi hoitaa virkaansa sairausvuoteelta käsin ja Presidentinlinnasta käsin. Luonnollisesti hän ei voinut presidentille kuuluviin moninkaan edustustilaisuuksiin osallistua. 7. kesäkuuta 1939, eli runsaan 4 kuukauden kuluttua tästä sydäninfarktistaan, Kallio pystyi omia sanojensa mukaan ilman sairauden merkkejä puhumaan eduskunnan vaalikauden päätöstilaisuudessa. Siis vuoteen 1951 astihan eduskuntavaalit pidettiin tavallisesti joka 3. vuosi ja heinäkuun alussa, eli vuodesta 1954 tai vaalikaudelta 1954-58 lähtien sitten vaalikausi on ollut 4 vuotta. Jossain vaiheessa tuota kevättalvea tai kevättä muutamia kertoja jouduttiin presidentin nämä perjantaiset tapaamiset hallituksen kanssa, eli niin sanotut presidentin esittelyt pitämään siten, että ministerit kokoontuivat presidentin makuuhuoneeseen tämän vuoteen äärelle siellä Presidentinlinnassa, ja vuoteeltaan käsin sitten Kallio johti tätä istuntoa. Koska Kallio ei sairautensa takia voinut pitää asiakirjoja kädessään, niin adjutantti luki hänelle ne, ja koska Kallion muisti edelleen pelasi terävästi, niin Kallio pystyi muistamaan ääneen luetuista asiakirjoista nuo yksityiskohdat. Kallio matkusti pian tuon eduskunnan vaalikauden päättämistilaisuuden jälkeen pariksi päiväksi lepäämään kotiinsa Nivalaan Pohjois-Pohjanmaalle, jona aikana hän sitten kävi myöskin ilmeisesti Nivalassa sijaitsevassa Raudaskylän kristillisessä opistossa ja korosti sen johtajalle tai rehtorille, eräälle rovastille, rukouksen tärkeyttä, koska hän tajusi kaikista ihanteistaan ja toiveistaan huolimatta, että Suomi oli vakavassa sodan uhassa. Sieltä Nivalasta hän sitten matkusti vaimonsa Kaisan kanssa Keski-Suomen Mänttään, jossa sijaitsi vuorineuvos Ser Lakkiuksen kesämökki. Ja siellä hän sai sitten levätä
noin 2 kuukautta, eli elokuun puoleen väliin 1939 asti. Se oli niin idyllinen piilopirtti, että sinne ei tullut, siellä ei ollut edes puhelintakaan. Radio saattoi olla, ja sanomalehdet kyllä tulivat sinne. Ja oltuaan siellä vaan ehkä 1 viikkoa, hän huomasi 20. kesäkuuta 1939 eräästä sanomalehdestä järkyttävän uutisen, että sotamarsalkka Mannerheim oli päättänyt erota puolustusneuvoston puheenjohtajan tehtävistä, ja sitten kysymysmerkin kanssa, oliko syynä tai olivatko syynä erimielisyydet pääministerin kanssa. Luettuaan tämän uutisen, Kallio, vaikka oli edelleen toipilas, reagoi nopeasti, kuten hänellä tapana oli. Oletettavasti hänen Kaisa-vaimonsa sitten varoitti miestä, että ei lähtisi vieläkin puolikuntoisen sydämensä kanssa tuonne maantielle kävelemään kesähelteessä, mutta Kallio ei siitä varoituksesta välittänyt, vaan hän sitten käveli kymmenisen kilometriä, ja Jumala häntä niin varjeli, että hän ei saanut uutta sydänkohtausta, puhumattakaan, että hän olisi kuollut, vaan hän sitten päästyä sillä kertaa lähimpään puhelimeen. Siitähän on erilaisia tietoja, että lähipuhelin oli lähteestä riippuenko 40 tai jopa 25 kilometrin päässä, niin hän sitten tavoitteli puhelimitse niin Mannerheimia kuin Kajanderia, ja Mannerheimille hän puhui niin suostuttelevasti ja lohduttavasti, että Mannerheim suostui peromaan eroanomuksensa. Kajanderia hän taas sitten moitti ankarasti siitä, että tämä oli antanut erimielisyyksiensä Mannerheimin kanssa kärjistyä siihen, että sotamarsalkka oli pyytänyt eroa puolustusneuvoston puheenjohtajan tehtävästä, koska Kallio piti Mannerheimia ulkopoliittisesti ja puolustuspoliittisesti Suomelle erittäin tärkeänä henkilönä, mitä tämä kieltämättä olikin. Kielitaitoisena ja kansainvälisesti suuntautuneena sekä kokeneena sotilaana ja upseerina ja todellisuuden tajuisena ulkopolitiikan tarkkailijana. Kalliohan itse oli aika lailla ihanteellinen ulkopoliittisesti. Esimerkiksi lokakuussa 1939 näiden rajantarkistusneuvottelujen ollessa käynnissä Moskovassa, siis ensimmäinen neuvottelu oli käyty, ja Suomen kolmihenkisen valtuuskunnan puheenjohtaja, valtioneuvossa suurlähettiläs Paasikivi oli saapunut niin kuin tauolle Helsinkiin, ja Kallio sitten korosti Paasikivelle, että perustuslain vastaisiin sopimuksiin ei tulisi suostua Moskovassa. Ja Paasikivi sitten pessimistisen todellisuuden tajuisesti keskeytti Kallion ja ilmoitti tämän juuri maininneen tärkeimmän eron, siis pienten maiden ja suurten maiden ulkopoliittisessa toiminnassa. Että pienet maat Paasikiven mielestä yleensä pyrkivät toimimaan periaatteellisesti ja lain ja oikeuden mukaan, kun taas sitten suuret maat tai pikemminkin niiden johtajat perustelevat näitä ulkopoliittisia toimiaan valtion edulla, eli sillä, mitä nämä johtajat kulloinkin pitävät edullisena näille mailleen tai ennen kaikkea itselleen, ja tämä usein tarkoitti sitten väkivaltaa. No, joka tapauksessa Kallio sitten palasi töihin ja Helsinkiin elokuun puolenvälin paikkeilla 1939, ja hän oli sitten kahden syksyllä 1939 suoritetun lääkärin tarkastuksen perusteella riittävän terve ja työkykyinen. Talvisota marraskuun lopusta 1939, maaliskuun alkupuolella 1940 se kuitenkin verotti hänen voimiaan siinä määrin, että hän olisi sen päätyttyä tarvinnut todellakin lomaa, mutta hänellä ei ollut siihen Suomen vaikean ja vaarallisen ulkopoliittisen aseman takia varaa eikä aikaa.
suurelta yleisöltä salattiin se tosiasia, että ajoittain Kallio oli talvisodankin aikana työkyvytön. Ja hän sitten enteellisesti ja silloisen ulkoministeri Väinö Tannerin mukaan vanhaten testamenttillisesti hän siinä vapaasti lainasi profeetta Sakarjan kirjaa ja totesi tuskasta tukahduttuneella äänellä 12. maaliskuuta 1940 Suomen hallituksen istunnossa allekirjoitettuaan tuo rauhansopimuksen, jolla sitten Suomen ja Neuvostoliiton itäraja asetettiin lähes samalle kohdalle kuin mikä on sitten Suomen ja Venäjän itärajat. Kaksi poikkeusta, Jäniskosken, Niskakosken alue, joka myytiin siellä Inarin kunnassa Neuvostoliitolle, se on Suomen päässä, vuonna 1947, sitten tämä Petsamon alue, eli toinen käsivarsi, joka sitten jouduttiin luovuttamaan vuonna 1944 Neuvostoliitolle. No joo, joka tapauksessa Kallio kuitenkin jaksoi elokuun 27. päivään 1940 asti, eli 5,5 kuukautta tuosta enteellisestä lausunnostaan kohtalaisesti hoitaa työtään. Hyvässä kunnossa hän tosin ei ollut, ja eräs hänen tyttäristään olisi ollut joko Katri, joka sitten meni vaan 3 päivää ennen isänsä kuolemaa, eli 16. joulukuuta 1940 naimisiin Olavi Kaarlosen kanssa presidentin linnassa, vai sitten Kerttu Saalasti, joka sitten myöhemmin toimi opetusministerinä ja sai sitten vanhoilla päivillään opetusneuvoksen arvonimen, huolehti siitä, että presidentin linna kesällä oli liian kuuma asuinpaikka hänen isälleen. No, osan kesää 1940 presidenttipari Kallio onnistui viettämään siellä Naantalin kultarannassa Suomen presidenttien virallisella kesäasunnolla, ja siellä sitten elokuun 27. päivän aamuna 1940 presidentti Kallion yllätti tämä halvauskohtaus. Ensimmäinen oire oli se, että hän ei pystynyt puhumaan. Hän olisi halunnut lukea ääneen poikansa Veikon kirjeen Nivalasta. Veikosta oli tullut heidän maatilansa, eli Heikkilän tilan isäntä, mutta hän ei siihen pystynyt. Kohta sen jälkeen hän nousi yläkertaan lepäämään. Kaisa Kallio huolehti hänestä ja samalla sitten hoiti häntä ja samalla huolehti siitä, että 3 korkea-arvoiselle vieraalle, siis pääministeri Risto Rytille, puolustusministeri Rudolf Waldenille ja sitten sotamarsalkka ja puolustusvoimien ylipäällikkö Gustav Mannerheimille tarjottava lounas valmistuisi ajoissa. Nämä 3 korkea-arvoista herraa sitten saapuivat Helsingistä. Presidentin toinen adjutantti Åke Slöör kertoi, että presidentti oli saanut sairauskohtauksen. Mannerheim totesi siihen, että olisi parasta palata takaisin Helsinkiin heti, mutta rouva Kallio sitten suostutteli heidät lounaalle. Lounas nautittiin tämän kirjailija toimittaja Sakari Virkkusen mukaan hiljaisuuden vallitessa, ja sitten ainakin Ryti ja kenties Mannerheim ja Waldenkin keskustelivat kahden kesken Kallion kanssa, ja sitten olisivat halunneet jakaa Kalliolle tämän tiedon siitä, että Suomen ja Saksan hallitukset olivat sopineet niin sanotun kauttakulkusopimuksen, jonka nojalla Suomen länsirannikon ja Pohjois-Suomen kautta Saksa sai luvan kuljettaa salaa julkisuudelta aseita, sotilaskulkuneuvoja ja sitten näitä sotilaita Pohjois-Norjaan. Eli tämä oli ensimmäinen askel sitten kohti sitä kehitystä, joka tunnettiin aseveljeytenä kesäkuusta 1941 aina sitten syyskuun alkuun 1944 asti.
Eli se oli epävirallinen sotilasliitto Suomen ja Saksan välillä. Kallion halvaus eteni 29. elokuuta, muuten muistona tuosta epäonnistuneesta tapaamisesta on valokuva, joka otettiin siellä Naantalin kultarannassa presidentin tuon kesäasunnon edustalla 27. elokuuta 1940 erään historiallisen kirjan mukaan tai kuvatekstin mukaan tämä Kallio oli luhistumaisillaan, mutta hän kuitenkin asettui siihen valokuvaan ja näytti aika vakavalta ja jotenkin surulliselta. Joo, joka tapauksessa pari päivää sen jälkeen halvaus eteni ja puhekyvyn lisäksi Kallio menetti liikuntakykynsäkin. Ilmeisesti elokuun lopussa hänet sitten siirrettiin kaikessa hiljaisuudessa ambulanssilla Naantalista Helsinkiin. Ja presidentti sitten yritti toipua tästä sairaudestaan. Lääkäri kielsi kuitenkin häneltä pitkään kaikki yritykset puhua ja liikkua. Lokakuun lopussa 1940 hän sitten meni muutamaksi viikoksi ilmeisesti rouva Kaisa Kallion kanssa Byros nimiselle huvilalle Espooseen siinä terveellisessä ilmahallassa. Toivottiin, että hän jonkin verran toipuisi. 25. marraskuuta 1940 hän sitten antoi luvan presidentin kanslian eräälle sihteerille kirjoittaa hänen nimissään erokirja tasavallan presidentin virasta. Eli lähes päivälleen 3 kuukautta hän oli ollut täysin työkyvytön ja pääministeri Risto Ryti oli hoitanut hänen tehtäviään. Tuon viimeisen sairautensa aikana hän sitten sai erään serkkunsa Aino Kontion Oulusta, jos oikein muistan, hoitajakseen ja hän sitten keskusteli hyvän ystävänsä Leestadiolaisen maallikko Saarnaajan sekä Maalaisliiton kansanedustajan Kalle Lohen kanssa sielun pelastukseen liittyvistä kysymyksistä. Kalliohan oli vakaumuksen kristitty ja hän halusi sitten, kun hän tiesi, että hänen elämänsä oli loppusuoralla, niin olla varma siitä, että hän tulisi taivaaseen pääsemään kuolemansa jälkeen. Ja varmasti Kaisa Kallio, jonka johdolla Kyösti Kallion lyhyellä presidenttikaudella oli kokoontunut raamattupiirin presidentin linnassa, niin rukoili jatkuvasti miehensä puolesta. No, Kallio sitten meni vielä 5 vuorokaudeksi sinne Byrosiin sen jälkeen, kun hän oli näyttänyt tämän erokirjeensä. Hän edelleenkin oli lähes puhekyvytön, vain vaivoa hän pystyi sanomaan muutaman sanan. Ja sitten hallitus valmisteli ja eduskunta hyväksyi poikkeuslain presidentin valitsemisesta käyttäen vuoden 1937 presidentinvaalin valitsijamiehiä, koska Suomi oli edelleen käytännössä sotatilassa, siis Neuvostoliitto saattoi hyökätä Suomeen uudelleen milloin tahansa, niin siitä johtuen sitten presidentti Kallio hyväksyi sen, että tällä tavalla poikkeusmenetelmällä hänen seuraajansa valittaisiin. Noin joulukuun alkupuolen ja keskivaiheen viikkoina sitten varmistui se, että pääministeri Ryti, jota Kallio toivoi seuraajakseen, valittaisiin lähes yksimielisesti ja niin tapahtuikin sitten 19. joulukuuta 1940. Peräti 288 valitsijamiestä 300 äänesti Rytiä, 6 antoi haja-ääniä ja loput 6 äänesti tyhjää. Myöhemmin sanamana päivänä sitten Ryti vaimonsa Järdan kanssa kävi tervehtimässä väistyvää presidenttiparia. Presidentin linnassa oli muitakin vierailijoita, kuten hallituksesta elokuussa 1940 eronnut ministeri Väinö Tanner vaimonsa Lindan kanssa. Tanner joutui auttamaan henkisesti jo lopussa ollutta Kalliota kirjoittamalla uudelleen tämän jäähyväispuheen.
Tämä on sitten rouva Linda Tannerin tieto, joka on sisällytetty Sakari Virkkusen elämäkertaan, kirjoittamaan elämäkertaan Kalliosta. Tämä rouva Kaisa Kallio sanoi, tahto on vielä hyvä, mutta taitoa ei ole enää, viitaten työkyvyttämään mieheensä. Ja sitten myöskin Helsingin ylipormestari ja entinen pääministeri Antti Tulenheimo vaimonsa Lillin kanssa kävi hyvästelemässä Kallioita ja terveellä vasemmalla kädellään Kyösti Kallio vielä halasi Lilliä ja kiitti tätä ystävyydestä. Lilli ei uskaltanut mennä saattamaan Kalliota Helsingin päärautatieasemalle, koska hän pelkäsi, että tälle sattuisi jotain, ja hän sitten aavisteli Kallion kuolemaa. Illalla nautittiin sitten vielä illallinen tuolla presidentinlinnassa hartaan tunneman vallitessa. Ja aterian päätyttyä Kaisa Kallio ehdotti, että veisattaisiin yhdessä kiitosvirsi, vaikka paljon Kallion perhe oli menettänyt Helsingissä ollessaan. Vieno oli kuollut ja Kyösti oli sitten sairastunut. Ja he lauloivat sitten vanhoilla sanoilla Herraa hyvää kiittäkää. Kello 20.30 presidentti Kallio jätti hyvästit tälle presidentinlinnalle siirtyen vaimonsa ja sitten presidentin autonkuljettajan Kalle Westerlundin auttamana presidentin virka-autoon, jota Westerlund hitaasti ohjasi kohti päärautatieasemaa ylioppilaiden muodostamaa soihtukujaa pitkin. Muistan 1990-luvulla Helsingin yliopistossa lueskelleeni kerran ainakin Kerttu Saalastin kirjaa Anna hänelle nöyrä mieli, joka oli hänen vanhempiensa, erityisesti hänen isänsä Kyöstin muistoteos tai muistelmateos. Niin siinä oli merkillinen tapahtuma, että silloin 19. joulukuuta 1940 Kyösti Kallio oli kysynyt Kaisa vaimoltaan, näetkö sinä tätä säteilyä? Ja Kaisa oli sitten sanonut, että en näe, vai et näe, tai jotain sillä tavalla Kyösti sitten totesi. Hän oli järjestellyt papereita ja käynyt useita kertoja hissillä presidentinlinnan alakerrassa. No sitten tosiaan jo edeltä joitain tai useita Kallion perheenjäseniä oli mennyt odottamaan Kyösti ja Kaisaa Pohjanmaan junan viimeiseen vaunuun, joka oli tällainen salonkivaunu, koska siinä oli sitten presidentin perheenjäsentensä mukana tarkoitus matkustaa kotiinsa Nivalaan. Ja siellä hän sitten aikoi viettää eläkepäivänsä. Edeltä olivat myöskin matkustaneet Helsingin päärautatieasemalle vastavalittu presidentti Risto Ryti vaimoineen, Suomen ministerit, sotamarsalkka Mannerheim, ja sitten siellä oli varmaan tuhansittain, ainakin sadoittain saattajia. No, väkijoukko, joka ympäröi sitten tuon päärautatieaseman, niin siinä oli varmastikin tuhansia henkilöitä, tietysti enimmäkseen helsinkiläisiä. Ja sitten tuli lähtöhetki ja Kallio seurueineen siirtyi asemalaiturille. Seurueeseen kuuluivat Kallion vaimon Kaisan ja sitten uuden tai vastavalitun presidentti Risto Rytin lisäksi. Kallion virkakausi ei ollut vielä virallisesti loppunut, mutta pian se tulisi loppumaan äkillisesti. Ja sitten oli sotamarsalkka Mannerheim, sitten jalkaväen kenraali Erik Heinrichs, sitten Kallion eroava adjutantti, tämä eversti Aladar Paasonen, sitten jääkärikenraali Armas Eino Martola,
ja kenraaliluutnantti Axel Airo. Ainakin nämä. Siellä oli kunnia komppania, josta, jonka paikallaolosta Kalli oli saanut tietää etukäteen, ja hän oli siksi sitten pyytänyt läheisiään pukemaan hänelle frakki, eli sellainen muodollinen musta puku päälle, vaikka se peittyi sitten susiturkin alle, koska hän tiesi odottaa kovia pakkasia kotona Nivalassa. Kallion tämä halvaantunut oikea käsi oli sitten asetettu niin, että se oli niin kuin hänen tuohon turkkinsa ja oikeastaan sitten tuon frakkinsa napinkaulusten tai kahden napin välissä suunnilleen. Presidentin seurueinen astuttua asemalaiturille, niin sitten armeijan soittokunta, joka oli paikalla, viritti porilaisten marssin. Kalli oli etukäteen sanonut nöyrän alistuvasti, ne tulevat vielä kerran soittamaan minulle porilaisten marssin. Ja siellä oli sitten kunnia komppania. Kalpea, uupunut ja sairas presidentti Kallio terästäytyi tuohon kunniakomppanian tarkastukseen. Hän ehti tarkastaa noin puolet komppaniasta, kun yhtäkkiä paikalla olleet hätkähtivät, koska presidentti horjahti taaksepäin adjutanttinsa Paasosen syliin. Paasonen, niin kuin hän myöhemmin sitten kuvasi tapahtumaa, tunsi Kallion sydämen viimeiset korahdukset. Kerttu Saalasti, joka oli sen salonkivaunun portailla katsonut lähenevää seuruetta, juoksi hätääntyneenä siihen ja pyysi näitä upseereita lupaa avata napit. Kallion oikealla puolella noin askeleen häntä jäljessä astelleen Mannerheimin mukaan presidentti hävisi turkkinsa sisään. Upseerit kantoivat hänet sinne salonkivaunuun. Paikalle kutsuttiin lääkäri, joka totesi ensinnäkin, että presidentti oli tajuton ja että mitään ei ollut enää tehtävissä. Ja hetken kuluttua totesi tämän kuolleen. Kuultuaan, että mitään ei ollut tehtävissä, niin syvästi uskovainen rouva Kaisa Kallio huokasi, rakas taivaan isä, ota sielu, ota sielu. Ja saatuaan kuulla miehensä kuolemasta, niin hän sitten tuli sanomaan näille upseereille ja sitten presidentti Rytille, kaikki on päättynyt tai nyt on matka tehty, ja sitten hän vielä kiitti henkilökohtaisesti heitä Mannerheimin kuvauksen mukaan. Se salonkivaunu, johon Kallio oli kannettu, irrotettiin Pohjanmaan junasta ja jäi Helsinkiin. Ja pian vaunusta alkoi sitten kuulua vanha virsi, jota Kallion suvussa on käytetty tai ainakin oli käytetty vainajien muistolle. Niin pyhä rauha laskeutuu, kun päättyy matkamainen ja sielu liittää levolleen kotihin maasta murheiden tai jotain vastaavaa. 22. joulukuuta 1940 toimitettiin Kallion hautajaisten tämä virallinen osuus, eli ruumiin siunaus Helsingin tuomiokirkossa. Ja sitten 28. joulukuuta alkoi pitkä junamatka Helsingistä Nivalaan, jossa sitten suoritettiin tämä epävirallinen tai voisiko sanoa kansanomainen hautajaisten osa Nivalan luterilaisessa kirkossa 30. joulukuuta 1940. 35 asteen pakkasesta huolimatta kirkko oli ääriään myöten täynnä, ja sinne hänet sitten haudattiin, ja hänen vieränsä sitten laskettiin syksyllä 1954 kuollut Kaisa Kallio. Merkillistä oli se, että sitten syyskuun alkupuolella 1940 kuultuaan, että Kallion halvaus oli saavuttanut vatsan pohjan, niin sitten tämä Lauri Puntila, joka toimi Risto Rytin sihteerinä, josta myöhemmin sitten tuli valtio-opin professori Helsingin yliopistoon, hän sitten laati varmuuden vuoksi
muistosanat, ja niihin tarvitsi lisätä ainoastaan kallion kuolinaika ja paikka, kun sitten vielä kallion kuoliniltana niin vastavalittu presidentti ja kallion kuoleman takia sitten vasta virkaan astunut presidentti Risto Ryti piti liikuttavan muistopuheen edeltäjänsä muistolle Yleisradiossa. Eli tässä nyt suunnilleen oli kerrottu kallion sairaudet ja sitten hänen kuolemaansa johtaneet vaiheet. Et Kallio kuoli 67-vuotiaana, kuten sitten seuraajansa Risto Ryti. Kaikkein nuorimpana Suomen presidenteistä sitten kuoli ironista kyllä kaikkein nuorimpana tehtävään astunut ja kaikkein nuorimpana eläkkeelle siitä joutunut Lauri Christian Relander, vain 58-vuotiaana. Eli oikein hyvää jatkoa teille kaikille.